Hei kaikille Suomessa! Tervetuloa takaisin kanavalle. Jos rakastatte saada upeita tarjouksia verkko-ostoksistanne, tämän päivän video on juuri teille. Meillä on mahtava tarjous Temulta. 100 euron alennuskoodi. ACX 385886. Aivan oikein. Voitte säästää valtavasti seuraavasta tilauksestanne. Näytän teille tarkalleen, miten käyttää tätä koodia ja saada nämä säästöt. Joten aloitetaan. Mikä on Temu? Jos ette ole kuulleet Temusta aiemmin, se on suuri verkko-ostosalusta, joka tarjoaa kaikkea elektroniikasta, muodista, kodin tavaroista, kauneustuotteista ja paljon muusta. Temu tunnetaan uskomattomista hinnoistaan. Ja tänään teemme hinnoista vieläkin paremmat suurella alennuksella. 100 euron alennuskoodi. Tässä yksityiskohdat. Temu tarjoaa 100 euron alennuksen koodilla ACX 385886. Tätä koodia voi käyttää seuraavaan ostokseenne. Riippumatta siitä, ostatteko yhden tuotteen vai koko ostoskorin täyteen tavaraa. Tämä on loistava tilaisuus hyödyntää upeita tarjouksia. Miten alennuskoodi käytetään? Näin käytätte koodia. Lataa ensin Temu-sovellus saadaksesi parhaat tarjoukset. Avaa Temun verkkosivusto tai sovellus ja kirjaudu tilillesi. Selaa sitten heidän laajaa valikoimaansa ja lisää ostoskoriin mitä tahansa, mitä haluatte. Kun olette lisänneet kaikki tuotteet, siirtykää ostoskorinne kassalle. Tässä näette vaihtoehdon syöttää kampanjakoodi. Tämä on paikka, johon kirjoitatte maagisen koodin. ACX 385886. Näyttäkää kampanjakoodin kenttä ja esitelkää, miten kirjoitatte. ACX 385886. Kirjoittakaa yksinkertaisesti ACX 385886 ja napsauttakaa käytää. Näette välittömästi, että 100 euroa vähennetään kokonaissummastanne. Tarkistakaa alennus. Kun olette käyttäneet koodin, tarkistakaa kokonaissumma. Näette, että 100 euroa on vähennetty tilauksestanne. Se on niin yksinkertaista. Lisävinkkejä säästöihin. Temu järjestää usein pikamyyntikampanjoita ja erikoistarjouksia. Jos yhdistätte nämä alennuskoodiin, voitte säästää vielä enemmän. Lisäksi kannattaa pitää silmällä ilmaiset toimitustarjoukset, jotta saatte vielä paremman diilin. Ja siinä se on. Säästitte juuri 100 euroa Temun tilauksessanne käyttämällä alennuskoodia ACX 385886. Toivottavasti tämä video auttaa teitä löytämään mahtavia tarjouksia. Jos piditte tästä videosta, antakaa tykkäys, tilatkaa kanavaa ja jakakaa ystävillenne. Nähdään seuraavassa videossa.